Etnohirvet esittää eroottis-romanttisen kauhukomedian Häpykarvan varassa. Tässä meillä on Ritva. Ritva on aivan tavallinen nuori nainen. Kirotun kaunis, tosin. Tänään Ritvan elämä muuttuu. Hän haukkaa kiellettyä hedelmää. La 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 la, dam di dam di dam, vaadilla saari, la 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 la. Mistä näitä karvoja oikein tulee? Ritva ei ollut enää tavallinen nuori. Hänestä oli tullut suuri ja karvainen hirviötär. Koko pienen elämänsä Ritva oli kärsinyt lyhyydestään. Niinpä hän aikoi nyt kostaa kaikille mitä julmimmalla tavalla. Älä saa mua! Haluan, että saatte kaikki tuntea, miltä tuntuu olla lyhyt maan tasolla. Minä kostan teille kaikille! Saatanallinen musiikki soljui Ritvan korviin kuin neitsyt Marian orgiat. Mikä on tuo päätä särkevä sointu? Ja mistä se tulee? Kuka on tuo Urho? Konsertin loputtua ja ihmisten haihduttua Ritva seisoi yhä paikallaan. Urhoa tämä kiihotti kovasti. Oh, kuka sinä olet? Sinä olet niin ihanan puuhkea. Olen Ritva. Kuka sinä olet? Minun nimeni on Urho. Haluaisitko tulla kotiini karvamatoksi? Tästä alkoi Ritvan ja Urhon helvetillinen suhde. Lopulta vaihdettiin kihlat, kuunneltiin häämarssia ja ennen pitkää koitti kauan odotettu hääyö. Ennen hääyötä Ritva tietenkin valmisteli itsensä miestään varten. La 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 la, dam di dam di dam, vaadilla saari, la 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 la. Ota limppu suuhun, heitän sinut puuhun. Voi Urho, olen odottanut tätä niin kauan. Niin minäkin, kultaseni, niin minäkin. Eihän sillä ole täällä ollenkaan karvoja. En minä voi elää tuollaisen naisen kanssa. Se Jessica, ette kehtaatkin. Kaunis hirviöttäremme Ritva tallusteli pimeitä katuja pitkin, kauhea kosto päässään muhien. Aamun sarastaessa Ritvalla kiehui yli. Mitä sinä teet? Laita se saha pois! Kai sinä voit kasvattaa karvat uudestaan. Anteeksi!